silmiesi kauniiden loisto, kauniimpaan sokeria. Oisko? Mitä sä oot sanonut aikaa? Sinä päivieni sitruna roihuavan sydämeni ispoa. Tää rimmaa. Niin, mä kerään kostosuunnitelmaa. Että mulla on sitten materiaalia, mistä mä työstän sitä liikakiloa. Mäkin aina teen. Kerään kasaan kaiken mahdollisia ja sit rupeen karsimaan. Se pitää sitruna palata sinne ensimmäiseksi, eikä niinku viimeiseksi. Niin kun mä haluan tehdä Ullalle mahdollisimman hyvän runon. Että se ymmärtäisi, että mä en oo mikään tule mieliä. No kyllähän sen tietää ilman runojakin. Niin, ehkä. Mutta mä oon oikeastaan alkanut tykkäämään tästä. Vaikka kyllä se on vaikeeta saada niinku tiivistettyä kaikki. Iivaa. Muutamaa pulloon. Peilistä heijastuu Risto Päivinen. Seurauksena ei tuu minkäänlaista hajua. Oi pää, oi pää. Sano sää, miten tästä selvitään. Tyttärellenikö? Mä henkisesti velkaa jään, vaikka mielestä biologisessa hän ei tytär liedekään. Silti ain lapseksein hänet mielessäni tein. Jos unta lie kaikki täm, min kokenut jo oon, mikä frustroituma tai solmu henkinen lie syynä moiseen kohtaloon? Missä ne särkyläkkeet nyt on? Sydän. Sydän. Musiikki. Musiikki. Mitäs täällä on menossa? Hei, mitä sä niitä kamppeita tänne raahat? Kellarihan ne pitää viedä. Mä olen ruvennut ymmärtämään sitä sun runousinnostustas paljon paremmin ja on huomannut, että se ei ole tosiaankaan niin helppoa. Onko sä lukenut jonkun runokirjan vai? Paljon parempaa. Mä kirjoitin itse sulle pienen värssyn. Ole hyvä. Jumaliste! Irti villikissa senkin takiainen. Kynnet irti takan ravistan. Sinut kimpustani kuin käärmeen. Rakkaudella se. Ulla, mitä nyt pitää? Oot sä juovuksessa keskellä työpäivää?